Minä olen Silja, olen puheterapeutti ja opiskelen ratsastusterapeutiksi. Olen Suomesta. Suomessa ei ole vielä ratsastusterapeuttia, joten puheterapeutteja, jotka ovat opiskelleet ratsastusterapeutiksi ja huomasin Bethin workshopin internetistä ja ajattelin, että saan sieltä ajatuksia puheterapian ja ratsastusterapian yhdistämisestä. Minulla oli paljon odotuksia tälle koulutukselle ja oli valtava ilo kuunnella todella kokenutta ja taitavaa osaajaa, joka antoi paljon ajatuksia sitten tähän tulevaan puheterapeutin ja ratsastusterapeutin uraan. Suosittelen kyllä lämpimästi tätä työpajaa ihan kaikille, jotka haluaa eläinavusteista puheterapiaa tehdä, riippumatta siitä, onko puheterapeutin ja ratsastusterapeutin koulutusta.